Tämänkertaisen webinaarin aiheena meillä on tietoturva ja erityisesti tietysti se, miten opin.fi-palvelun tietoturvallisuus on varmistettu. Mun nimi on Tuomas Taimi ja mä toimin Digivision tietoturvavastaavana. Käydään tässä esityksessä hieman läpi alkuunsa perusasioita tietoturvasta ja siitä, miten tietoturvallinen sovellus voidaan rakentaa ja sitten siitä, miten me ollaan varmistettu opin.fi-palvelun tietoturvallisuus. Aloitetaan aluksi käymällä ihan vaan läpi se, että mistä me oikeasti puhutaan, kun me puhutaan tietoturvasta. Kun me puhutaan tietoturvasta, niin mehän puhutaan tietysti tiedon turvaamisesta. Ja tiedolla on 3 pääperusattribuuttia, joita me halutaan suojella. Eli luottamuksellisuus, joka tarkoittaa siis sitä, että tietoa tai järjestelmää tai palvelua voi hyödyntää vain sellaiset henkilöt, joilla siihen on oikeus. Esimerkiksi opin.fiin kohdalla opiskelija pystyy näkemään vain omat kurssitietonsa ja ilmoittamaan vain itsensä kursseille. Puhutaan tiedon eheydestä, eli tietoa ei ole muutettu luvatta, se ei ole muuttunut vahingossa, ja jos tieto on muuttunut, niin meillä on mahdollista todentaa, kuka sitä on muuttanut ja milloin. Eli tässä mietitään esimerkiksi opin.fi-palvelua, niin opiskelijalla tai oppijalla ei ole mahdollista vaikkapa poistaa jotain kursseja kurssitarjonnasta. 3. ominaisuus on tiedon saatavuus, eli tieto tai järjestelmä tai palvelu on hyödynnettävissä aina silloin, kun sitä halutaan hyödyntää, ja se on hyödynnettävissä sillä tavalla, mitä sen käyttöön vaaditaan. Eli normaalisti voidaan tietysti puhua ihan perinteisestä palvelun estohyökkäyksistä, eli niin sanotuista dossauksista, ja miten niitä sitten estetään. Yksi olennainen osa sovelluksen tietoturvaa on ymmärtää se, mitä uhkia meillä on mahdollisesti. Yksi hyvä tapa suorittaa uhkien tunnistamista on niin sanottu uhkamallinnus, jonka avulla tunnistetaan kaikki mahdolliset hyökkäysskenaariot sekä niiden todennäköisyydet ja vaikutukset. Tavallinen tapa suorittaa uhkamallinnus on sellainen, että nämä mallinnettavan järjestelmän parissa työskentelevät ihmiset pitää workshopin, jossa sitten pallotellaan erilaisia mahdollisia uhkaskenaarioita, mietitään millaisia vaikutuksia näillä voisi olla, millaiset todennäköisyydet milläkin uhalla on. Ja sitten näistä voidaan tehdä sellainen riskitaulukko, jossa käydään läpi, miten näitä mitikoidaan. Eli normaali järjestys olisi se, että aluksi meidän pitää tietää, mitkä ne asiat on, mikä meidän järjestelmän pitää suojata. Jos meillä on jotain sellaista tietoa, mitä me halutaan suojata, ne pitää ensin määrittää, että tämä on se asia, mitä me tehdään, mitä me suojataan. Sen jälkeen siirrytään uhkien tunnistamiseen, jossa mahdolliset ulkoiset ja sisäiset uhat sekä hyökkäysskenaariot käydään läpi, mitä mahdollisia uhkakuvia meillä olisi. Viimeisenä on sitten uhkien arviointia ja lieventämistoimet, eli arvioidaan todennäköisyydet ja vaikutukset uhille, jonka jälkeen me voidaan sitten aloittaa erilaisten mitikaatioiden miettiminen, millä tavalla me voidaan lieventää tätä uhkaa. Ja kun me ollaan suoritettu uhkamallinnus mahdollisimman aikaisessa vaiheessa meidän sovellusta, niin meillä on lopputulos, jossa meillä on sovellus, joka on turvallisempi ja luotettavampi, jonka uhat on saatu lievennettyä jo ennakoivasti, jolloin ne on myöskin sitten pystytty kustannustehokkaasti reagoimaan erilaisiin uhkatilanteisiin. Eli sovelluksen elinkaaren ensimmäinen vaihe on vaatimusmäärittely. Eli ennen kuin yhtään koodia on kirjoitettu tai arkkitehtuurikuvaa on piirretty, meidän pitää suorittaa vaatimusmäärittely. Tietoturvan osaltahan se tarkoittaa sitä, että meidän sovelluksen pitää noudattaa esimerkiksi lakeja ja voidaan myöskin tunnistaa yleisiä standardeja, joiden avulla me voidaan luoda pohja sovellusta koskeville tietoturvavaatimuksille. Esimerkiksi sellaisia vaatimuksia, mitä meitä koskee, on vaikkapa GDPR, tietysti ihan tiedonhallintalaki, tietosuojalaki ja myöskin rikoslaki. Ja sovelluskehitykseen me voidaan sitten taas miettiä erilaisia standardeja ja ohjenuoria. Esimerkiksi pilviturvallisuuteen on olemassa Pitukri, jota myöskin tässä opin.fi-palvelussa pyritään noudattamaan.
Seuraavana, kun vaatimusmäärittelyt on tehty, me voidaan siirtyä suunnitteluvaiheeseen. Tietoturvan kannalta olennaisinta on 2 asiaa. Tietenkin teknologiavalinnat, eli tehdään moderneja, järkeviä valintoja teknologian suhteen, niin kuin Opi.fiissä on esimerkiksi otettu pilvialustasta kaikki mahdollinen irti. Ja sitten toinen olennainen asia on se, että sovellus pitää suunnitella oletusarvoisesti toimimaan turvallisesti. Eli käyttäjän ei tarvitse tehdä mitään erillisiä kommervenkkejä, jotta hän voisi varmistaa palvelun tietoturvallisen käytön. Suunnittelusta me voidaan sitten hypätä siihen itse kehitykseen, sovelluskehitykseen. Ja siinä on olennaisia asioita esimerkiksi se, että sovelluskehittäjille on annettu ohjeistus siitä, miten turvallista ohjelmistokehitystä tehdään, miten kirjoitetaan turvallista koodia ja myöskin miten meidän kehitysympäristöt pidetään turvallisina. Kehityksen jälkeen on tietysti olennaista suorittaa laadun varmistusta ja testausta. Esimerkiksi tietoturvaosalla puhutaan monesti automatisoidusta tietoturvatestauksesta, jota voidaan pitää osana sovelluskehitystä. Tässä puhutaan staattisesta ja dynaamisesta testauksesta ja monista muista. Mennään näihin seuraavilla kalvoilla hieman tarkemmin, miten Opi.fiissä nämä on toteutettu. Sitten myöskin ulkoiset tietoturvatestaukset ovat hyvin olennainen osa sovelluksen tietoturvan varmistamista. Automatisoitu tietoturvatestaus ei koskaan voi löytää kaikkia mahdollisia haavoittuvuuksia, jolloin tarvitaan ulkopuolinen tietoturvatestaus, jossa ammattilaiset ajattelevat, kuten hyökkääjät normaalisti ajattelisivat ja testaavat sovellusta sitä kautta. Sen jälkeen, kun me ollaan varmistettu meidän sovelluksen laatu, me päästään seuraavaan osaan, eli julkaisuun. Tietoturvan kannalta julkaisussa olennaisia asioita ovat muun muassa se, että julkaisuprosessi on toistettava ja turvallinen. Ja tämän lisäksi tietenkin tuotantoympäristö on turvallinen, eli siellä ei esimerkiksi ole käyttämättömiä palveluja ja kaikki palvelut pidetään ajan tasalla. Sen jälkeen, kun sovellus on julkaistu, se siirtyy ylläpitovaiheeseen. Ylläpidossa olennaisia asioita ovat se, että sovellusta monitoroidaan sen käytöstä ja poikkeamiin ja korjauspäivityksiin on olemassa joku prosessi ja hallinta. Asiat menevät sovitun prosessin mukaisesti. Tässä kuvassa ei ole sitä viimeistä vaihetta, eli mitä kun sovelluksen elinkaari päättyy. Sekin on aina hyvä ottaa huomioon, että kun sovelluksen elinkaari päättyy, pitää olla prosessit palvelun, verkko-osoitteiden ja esimerkiksi logien poistoon. Hypätään sitten siihen, miten me varmistetaan Opi.fi-palvelun tietoturva. Eli tietenkin meidän sovelluskehittäjiä tuetaan ja koulutetaan tietoturvalliseen työskentelyyn sekä toimittajien että tarpeen vaatiessa myös hankkeen toimesta. Sovelluskehityksessä me käytetään kirjastoissa ja viitekehyksissä kiinnitettyjä kirjastoversioita, ja näiden erilaisten kirjastojen riippuvuuksia ja haavoittuvuuksia me tarkastellaan automaatiotyökalujen avulla CI-putkessa. Esimerkiksi RenovateBot-työkalun avulla varmistetaan, että kirjasto, joka riippuu toisesta kirjastosta, on turvallinen käyttää, jolloin me tiedetään, että se kirjasto, mistä se riippuu, ei ole haavoittuva. Mikäli se on haavoittuva, niin me automaattisesti päivitetään sitten kirjastoja turvallisempaan versioon. Sitten me suoritetaan viikoittain niin sanottua dynaamista tietoturvatestausta sellaisella työkalulla kuin CHAP. Se siis tarkoittaa sitä, että se CHAP-työkalu ajaa Opi.fi web-käyttöliittymää, tekee sinne tietynlaisia testauksia ja samalla se hakee myöskin OpenAPI-rajapintakuvauksista rajapinnoille erilaisia testitapauksia, joilla se pyrkii hajoittamaan sen palvelun toimintaa. Tämän lisäksi meillä on myöskin tietysti staattista testausta, jota käytetään osana koodin laadun varmistamiseen. Esimerkiksi backend-puolella on sellainen työkalu kuin Detect käytössä, jota sitten varmistetaan, että koodin laatu on sellaista, millaista sen pitäisikin olla. Myöskin pohjaimaget meillä skannataan sellaisella skannerilla kuin Trivi, jotta me pystytään mahdollisia haavoittuvuuksia löytämään jo sieltä heti pohjaimagesta. Tämä on osana meidän CI-putkea tällaiset testaukset.
Tämän lisäksi tietysti palveluun suoritetaan sitten ulkoisia tietoturvatestauksia sekä pilvialustaan että web-käyttöliittymään ja siihen kuuluviin integraatioihin. Meillä on tällä hetkellä testaukset ulkoisen testauskumppanitoimista käynnissä. Pilvialusta on jo tarkastettu ja tällä hetkellä käynnissä on nuo web-puolen testaukset ja sieltä pilvipuolen testauksesta ei ole löytynyt mitään sellaista joka estäisi tämän palvelun turvallisen käyttöönoton. Ja näitä testauksia on tarkoitus jatkaa sitten joko vuosikellomaisesti tai mikäli meille tulee joku suurempi päivitys tai uusi ominaisuus, niin varmistetaan, että se ei hajoita jo voimassa olevaa tietoturvaa. Nostan tähän vielä vähän tarkempaan käsittelyyn tämän meidän dynaamisen testauksen automaatiotyökalun, eli ZAP. ZAP on aikaisemmin ollut OWASP-järjestön ylläpitämä, mutta nykyään se on ihan oma yrityksensä. Ja ZAP-työkalulla siis ajetaan viikoittain erilaisia testitapauksia Opin.fin käyttöliittymää ja rajapintoja vastaan. ZAP tekee sekä passiivista että aktiivista skannausta. Aktiivinen skannaus tarkoittaa sitä, että ZAP pyrkii löytämään erilaisia haavoittuvuuksia tekemällä haitallisia kutsuja rajapintoihin tai syöttämällä esimerkiksi tekstihakukenttiin sellaista syötettä, jota palvelu ei odottaisi saavansa vastaan, niin sillä tavalla testataan, miten palvelu reagoi tämän tyyppisiin hyökkäyksiin. Sellaisia mahtavia haavoittuvuuksia, mitä ZAPilla voidaan löytää, on esimerkiksi erilaiset injektiot, vaikkapa SQL-injektiot, cross-site scripting-haavoittuvuudet. ZAP voi havaita, että esimerkiksi URLissa näkyy jotain sellaista dataa, mitä siellä ei pitäisi näkyä, jolloin se voi huomauttaa, että täällä on mahdollisesti sensitiivistä tietoa vuodettavissa. Ja yksi asia on myöskin HTTP-otsakkeiden mahdolliset puutteet, eli mikäli siellä ei ole oikeanlaista Content Security Policya tai HSTS Security Headerit puuttuvat, niin ZAP voi niistä huomautella. Lisätietoa voi hakea tietysti ihan tuolta ZAPin omilta nettisivuilta ja tuossa ZAP Alerts-linkeissä on sitten erilaisia haavoittuvuuksia, mitä ZAPilla voidaan löytää. Meillä ZAP on tosiaan käytössä on konttiversiona ja haetaan joka viikko aina latest-versio ZAPista, jolloin pidetään nuo haavoittuvuusdatabase ja kaikki ajan tasalla. Ja nyt tosiaan käynnissä on ulkoinen tietoturvatestaus ja käydään vähän läpi, että mitä viitekehyksiä vasten tällainen tietoturvatestaus yleensä tehdään, millaisia testikeissejä siellä voisi olla. Käyttöliittymän ja integraation puolelta yleisimmät käytettävissä olevat viitekehykset ovat myöskin OWASPin tekemiä, eli tällainen OWASP Top 10 on jo pitkään monta vuotta olemassa ollut listaus, jossa listataan yleisimmät verkkosovellusten haavoittuvuudet. Tämä on muuttuva lista, tätä päivitetään noin 4 vuoden välein ja havainnot perustuvat ihan aitoon dataan, eli heillä on käytössä ihan aitoa dataa siitä, että millaisia haavoittuvuuksia verkkosovelluksista yleisesti on löydetty viimeisen 4 vuoden aikana. Vastaava listaus löytyy myöskin rajapinnoista, eli OWASP Top 10 API. Ja sitten OWASP on myöskin valmistellut tällaisen oman Security Verification Standardin, jossa on eri tasoa 1-3, josta 2. taso on sellainen, mikä soveltuu meidän Opin.fi-palveluun, mistä voi sitten käydä läpi erilaisia testitapauksia ja erilaisia turvallisia toiminnallisuuksia, mikä pitäisi Opin.fiin noudattaa. AWS, eli pilvipuolelta, käytetään tietysti ihan AWS:n omaa Foundational Security Best Practices -otetta, jota vasten palvelu tarkastetaan, sekä monesti on käytössä myöskin CIS, eli Center of Internet Security, on tällainen benchmarkkeja tekevä yhdistys, eli heillä on monenlaisia erilaisia kovennusohjeita erilaisille palveluille, muun muassa Amazon Web Servicesille. Asioita, joita me tässä nyt sitten saadaan, kun ostetaan ulkoinen tietoturvatestaus, mitä hyötyjä meillä on,
Tietysti käyttöön liittyvä integraatiopuolella ideahan on se, että tällaisella testauksella varmistetaan, että kaikki ne mekanismit, mitä meillä on käytössä, toimii juuri niin kuin pitäisikin. Ja testaaja käyttää tällaista hyökkääjän, tai voidaan puhua ihan vaikkapa hakkerin lähestymistapaa, eli heillä on käytössä ihan samat työkalut, mitä hakkereillakin olisi. Erona on se, että me annetaan meidän testaajille pääsy meidän lähdekoodiin, eli suoritetaan tällaisena white box-tyylisenä, jolloin he pystyvät nopeasti lähdekoodia jo läpikäymällä selvittämässä, että missä täällä on sellaisia kohteita, mikä meidän kannattaisi testata tarkemmin. Ja tällä tavalla niin saadaan kaikki uhat käytyä läpi kustannustehokkaasti. AWS-puolella tietysti tärkeintä on se, että varmistetaan, että se toteutus itsessään on tietoturvallinen, se skaalautuu oikein ja noudattaa just näitä AWS:n best practices -käytäntöjä. Ja tästä voidaan sanoa, AWS-puoli meillä on nyt tarkastettu ja ollaan saatu siitä todella hyvää palautetta. Meillä on ollut todella hyvin valmistettu AWS-ympäristö. Ja tämän testauksen lopputuloksena voidaan sanoa, että tämä kestää mahdollisia hyökkäysyrityksiä ja meillä on mahdollisuuksia sitten estää, jos joku hyökkäisi, niin meillä on mahdollista estää tämä hyökkäysyritys ja myöskin estää se, että hyökkääjä pääsisi vaikkapa lateraalisti liikkumaan ympäristöstä toiseen. Kiitos. Tässä oli Digivision puolesta nämä opin.fiin tietoturvan perusasiat ja jatketaan keskustelua tästä. Kiitos. Tämänkertaisen webinaarin aiheena meillä on tietoturva. No niin, tässä oli tämä alustus tästä tietoturva-asiasta ja perinteiseen tapaan avaan keskustelun. Odotan kommentteja, kysymyksiä, huomioita. Olkaa hyvä. Tuomas, mä aloittelen tässä kysymällä, että kun olet ollut varmaan tietoturvatesteissä, niin onko mitään, niin kuin, onko sulla mitään, voiko tätä yhtään verrata mihinkään muuhun, mitä on tehnyt ja niin kuin, että miltä tämä niin kuin vaikuttaa, tämän hankkeessa tehdyt nämä, nyt vaikka kehityspuolella nämä laadunvarmistusjutut, ja mitä mahdollisesti pitäisi vielä tehdä, tai miten yleensä näissä muissa hankkeissa on ollut näitä? Joo, me ollaan jossain määrin niin oltu aikataulusta edellä siinä, mitä me ollaan ajateltu, että me haluttaisiin ottaa tuollainen ihan kunnollinen DevSecOps-malli ja sinne niin mahdollisimman automatisoidusti just testausta jo osana sitä ohjelmistokehitystä. Ja me ollaan oikeastaan oltu vähän etukenossa siinä, että se aikataulu, mitä jossain kohtaa ollaan puhuttu, niin se on sellainen, että meillä on jo hyvin ne tärkeimmät työkalut tosiaan niin kuin dynaamista testausta on ja staattista testausta. Ja muutamia sellaisia työkaluja on, mitä sinne vielä voitaisiin suunnitella, mutta meillä on niin kuin, pohjatyö on jo sellainen, että me pystytään niin kuin jo siinä niin kuin kehitysvaiheessa näillä työkaluilla aika hyvin varmistamaan se tietoturvan taso. Sitten kysymys siis yleisölle, että miltä tämä vaikuttaa teistä tämä nyt pitää me puhua tästä kehityspuolesta, että onko teillä kommentteja siitä, että niin haluttaisiin jossain vaiheessa lisää tietoa tai kysymyksiä, että mitä nämä oikeasti tarkoittaa ja, ja yleensäkin nyt kommentteja. Mä nyt tästä vaan kinuan teiltä kommentteja ja kysymyksiä. No, jos mä sanon jotain Pia-Lappanen Aallosta, meillä on tapana aina pitää myös oma tietoturvaläpikäynti varmastikin Tuomas sinun kanssa. Mutta muuten ihan olisi mielenkiintoista kuulla tarkemmin, että mitä niissä teidän omissa testeissä on ilmennyt ja minkälaisia kommentteja te olette saaneet. Joo, noissa
oikeastaan noin, niin jos vaikka sitä chat-työkalua mietitään, mitä se on yleensä löytänyt, niin ne on hyvin usein just tuollaisia headeripohjaisia, eli jossain on saattanut puuttua joku tuollainen content security policy headeri vaikka, mikä ollaan sitten jälkikäteen sitten katsottu, että lisätty sinne. Eli yleensä ne on ollut tuommoisia, ne ei sinänsä, noita niin passiivisen testauksen tuloksia on yleensä ollut, mitä se on löytänyt, että mitään aktiivisia, esimerkiksi injektioita, niin sellaisia ei ole tullut vastaan noissa meidän automatisoitu testauksissa, ja tosiaan tällä hetkellä toi ulkoisen testauskumppanin toimesta käynnissä toi web- ja integraatiopuolen sovellukset, niin siellä kanssa kovin yritetään keksiä, että mahtuisiko sieltä löytää jotain injektioita, mutta tuskinpa löytyy. Ja sitten tosiaan konttiskannaus meillä on käynnissä, sielläkään ei mun muistini mukaan ole mitään ihmeellistä löytynyt, että aika hyvin tietysti tuossa niin esimerkiksi konttiskannaus, niin käytetään niin vain noita virallisia pohjaimageita, niin siinä mielessä tietysti on niin epätodennäköistäkin, että sieltä löytyisi joku sellainen haavoittuvuus meidän skannauksen toimesta, jota ei olisi jo aikaisemmin joku muu löytänyt. Omasta puolestani voin sanoa, että kun olen nyt tästä alustoista, eli AWS vastuussa, koska on tämän systeemitiimi, eli pilvi, pilveä kehittävän tiimin product owneri, niin mehän ollaan siis tehty useita sellaisia sisäisiä tällaisia niin kuin, riskimallinnuksia tai uhkien miettimisiä, että suurin piirtein ollaan käyty tätä alustaa silleen niin kuin ehkä pala kerrallaan tai joku toiminnallisuus kerrallaan läpi ja sitten yritetty miettiä, että mikä tuossa voi mennä pieleen, kirjattu ne taulukkoon ja sitten ollaan käyty niitä tietoturva-asiantuntijoiden kanssa kesken, että me ollaan ehkä niin kuin 3 tai 4 sellaista niin kuin sitsiä pidetty, että ehkä niin kuin tunti 2 mietitty ja sitten tunti 2 arvioitu. Että siihen on niin kuin mennyt, voisi sanoa, että niin kuin on ehkä työpäivän verran aikaa suunnitteluineen 5-6 henkilöltä tässä vuoden aikana. Ja että, se on ollut hyvin opettavainen juttu, koska osaltaan senkin takia, että mekin kun tätä pilvikyvykkyyttä ollaan taas rakennettu, niin meillekin on tullut näitä uusia asioita opeteltavaksi, jolloin siis kyllä se kannattaa se tietoturva edellä näissä asioissa mennä, koska se ei oikeasti ei ole sen työläämpää. Ja noi uhkamallinnukset on myöskin sellainen asia, mitä sitten myöskin tuo ulkoinen kumppani on käynyt myöskin, nämä riskitaulukot, mitä just Jorvan tiimi on tehnyt, niin läpi ja kehuivat kovasti, että on niin ihan poikkeuksellisen hyvin suoritettu ja tosi, niin mennyt tosi syvälle teknisiin asioihin niissä uhkamallinnuksissa. Lisää kysymyksiä ja kommentteja. Voi laittaa chattiinkin, että mä niin kuin uskoisin, että palatte halusta kysyä lisää ja tämä on sellainen asia, että tästä voi kysyä aina, koska nämä tietoturva-asiat on ollut tapetilla tässä nyt niin kuin täällä meillä pääkaupunkiseudullakin nyt ihan viime aikoina todella paljon, että mä uskoisin, että tämä aihe on aina semmoinen kuuma peruna, siis kuuminta hottia ja sellaisia, että halutaan varmistaa, että kaikki on oikeasti kunnossa. No Jarmo Jaskarilta Seinäjoen ammattikorkeakoululta. Ihan mielenkiintoista kysästä tuommoista, että AWS:stä puhutaan, niin mikä on näiden palvelimien maantieteellinen sijainti? Onko siinä otettu tietosuojaa nyt huomioon siltä osin? Eli jos ne on EU-alueen ulkopuolella, niin siellä tulee sitten näitä henkilötietojen siirtoja ja se tuo tietosuojaa sitten melkoista jumppaa lisää. Joo, meidän valittu regiona on EU West 1. Hyvä. Ja me valittiin se regiona nyt sen takia, että koska opetushallitus on myös samassa regionassa, me mietittiin, että jos meillä tulee paljon liikennettä OPH ja tämän digivision palveluiden välillä, niin se voi ehkä vähän auttaa noissa kustannuksissakin. Mutta joo, nimenomaan kyllä nämä asiat on otettu huomioon, että EU West 1. Näin arvelinkin, mutta päätin kysyä. Joo. Kiitos.
Okei, Jaana Kunnari kysyy, että onko jaossa verkkosivulla oikea IT-webinaarimateriaali? Olenko vähän laittanut väärän? Me voidaan, sopiiko, että me katsotaan heti tämän webinaarin jälkeen, että onko siellä oikea materiaali tuolla, se on puhut sitä Digivisio 2030-sivustosta, eikö niin, Jaana? Joo, itse asiassa näyttää siltä, että siellä on oikea materiaali, mutta mä oon kopioinut sen esityspohjan silloin, kun mä oon ruvennut tätä tekemään. Ne on jäänyt ne mallikalvot sinne esityksen loppuun, eli siellä on vähän turhaa kalvoa, mutta ei mitään haitallista. Joo, että Duolingossakin voi opiskella latina, mutta eihän toi No, varmaan tarkoita mitään. Joo, pahoittelut, ehkä me voidaan tiukata se vielä, koska jos joku uusi henkilö sitä katsoo myöhemmin, vaikka puolen vuoden päästä, se varmaan ihmettelee täsmälleen samaa asiaa. Korjataan. Lisää. No, Vuokas, niin Mikko sano. Saunamäki Tampereen yliopistosta tuli semmoinen kysymys mieleen, että miten te olette sitten semmoista skenaariota varten niin kuin varustautuneet, jos pahin tapahtuisi, niin oletteko te miettinyt tämmöistä, niin kuin, että miten otetaan sitten tilanne haltuun siinä tapauksessa, että tietoturvariski on toteutunut ja täytyy lähteä toivottamaan sitä systeemiä sitten asteittain, niin miten tämä on huomioitu? Jos joo, se onko niin. vastassa, mä vastaan sitten sen jälkeen vielä, jos on täydentävä. Joo, meillä on siis ihan suunniteltu tietoturvahäiriö, prosessien hallinta, eli meillä on siis ihan tietty prosessi, mikä laukeaa sitten siinä kohtaa, jos tällainen tietoturvahäiriö jostain tulisi, ja siihen sitten tavalla, sen vaatimalla tavalla sitten aikataulussa toteutetaan. On prosessi olemassa. Joo, ja sitten vielä se, että jos mietitään sitä, että miten me toivutaan tällaisesta tilanteesta, niin se on sitten se on sitten toinen juttu, että tähän liittyy kaikki, että miten me vaikka niin kuin varmuuskopiot ja muut palautetaan mahdollisesti ympäristörakennetta ihan nollasta liikkeelle. Ja kuten Tuomas mainitsikin, niin me ollaan tässä DevSecOps-prosessissa varmaan ihan hyvässä vaiheessa, ei lähellekään vielä maalissa, että paljon on vielä tehtävää ja me ollaan niin kuin aikataulutettu varmasti sille, että tämän putken kehittäminen niin järkevään tilaan kuin mahdollista vie vähintään vuoden vielä. Ne sanotaan neljä inkrementtiä, todennäköisesti menee enemmänkin. Mutta seuraavia asioita tietysti, jos kiinnostaa tietää, niin vaikka varmuuskopiointi ja palautukset. Meillä on niin kuin suunnitelmista että rakentaa tästä vielä semmoinen palautus, että tietenkin, että vaihe 1 me voidaan palauttaa vaikka kannat noissakin tuossa lokaalissa AVS saatavissa nopeasti. Vaihtoehto sitten versio 2 me voidaan laittaa jonnekin muualle vaikka ulkopuolelle, voidaan laittaa vaikka sitten vielä jonnekin AVS erilliselle jollekin palautustilille, josta ne tiedot ei häviä, vaikka se meidän AVS-tilit menisi nurin jostain syystä, jos oikein huonosti kävisi asiat. Ja näitä rakennetaan myös palottain. Eli tältä osin tämä on kunnossa. Ympäristöähän meillä on tällä hetkellä pystyssä niin kuin jossa pyörii erilaisia versioita tästä tarjottimesta, varmaan 5, eli ne on AWS-ympäristö, joten niin kuin meillä on, mä sanoisin näin varovaisen positiivisesti, että meillä on ympäristörakentamisen prosessi hallussa. Se ei ole vielä täysin automatisoitu, se vaatii paljon vielä töitä, mutta meillä on kaikki osat automatisoitu niin pitkälle kuin mahdollista, ja tietenkin muistuttelen, jos ei heti muista, että IAC tavalla, eli mehän rakennetaan ohjelmallisesti nämä ympäristöt niin pitkälle kuin mahdollista, jolloin siis tämä mahdollistaa sen automaattisen asentamisen, jolloin siis me voidaan niin kuin olettaa, että se palautuskin toimisi jossakin säällisessä ajassa ja data ei olisi toivottavasti juurikaan hävinnyt niistä viimeisistä palautuskerroista tähän hetkellä asti. No niin. Onko muokkaus kiinnostaa, että onko tästä kuulijoista tai osallistujista, keillä teillä mahdollisesti olisi jotain niin kuin
pilvi-infraa käytössä, jotain AWS tai Azurea tai sellaista, että onko teillä mitä semmoisia kommentteja antaa tästä niin kuin, että mitä meidän kannattaisi ottaa huomioon tässä näin, etenkin kun puhutaan niin sanotusti teidän datasta, jota me täällä Digivision palvelussa hostataan. Olisiko sulla Tuomas, nyt on semmoinen rauhallinen hetki, että onko sulla Tuomas mahdollista, nyt olikin Markulta kysymys, mä olisin just onko HEDI-pohjaisessa yhteentoimivuusmallissa jotain uutta, jota pitää huomioida tietoturvan näkökulmasta uudella tavalla? Eli kun me rakennetaan rajapintoja, jolla on, jos on tämä pääsyn hallinta ja jossa siirretään sitten tietoa varmasti periaatteessa ihan minkälaista tietoa tahansa, mitä nyt voidaan kuvitella näissä opintohallinnon ja näissä muissa prosesseissa olevan, niin no tietenkin pääsyhallinta, tokenien voimassaoloajat, varmasti IP-rajaukset, jotka on tämmöisiä ihan perusjuttuja. Meillähän on API-hallintapalvelu, eli tuo APAS ja APISiksi siinä olemassa, joka hoitaa nämä asiat, että tämä on semmoinen tähän on integroitu kaikki HEDI-kehitys, ne on näyttänyt menevän ihan hyvin. APISiksi on tietenkin monitoroidaan, siitä lähtee hälyjä, joten ja siinä on kaikki nämä normaalit API-hallinnan niin kuin työkalut, throtlaukset, tietenkin pystytään stoppaamaan. Voidaan lokeista katsoa, että tietysti yleisesti tästä Digivision lokeista voidaan katsoa asioita. On audit-logiakin myös, että voidaan nähdä, jos jotain on, että kuka on tehnyt ja mitä. Mutta tämä niin kuin yleisellä tasolla, tämä ei vastaa välttämättä sun kysymykseen, että jos Tuomas, sulla tulisi jotain vielä niin kuin tarkempaa insightia tästä, niin oo hyvä. Joo, mä en ole ihan tarkkaan tuohon HEDI-malliin vielä niin kauheasti niin kuin tutustunut, mutta tietysti se, että koska se on yhdenmukainen, niin sehän tarkoittaa sitä, että sitten kaikkien pitää kaikissa päissä toimia sillä yhdellä tietyllä tavalla, että siinä voi tietysti ajatella, että löytyykö siitä jotain tietoturvariskiä sitten, että se ei ole ihan muutaman ihmisen hallinnassa sitten enää siinä kohtaa, vaan se on tietysti tällainen yleisempi, isompi malli, mitä kaikkien pitää sitten noudattaa. Ja mahdollisia uusia tietoturvan periaatteita, joita korkeakoulupuolella pitäisi huomioida. Niin, että jos me rakennetaan nyt tämmöistä yhteentoivoa niin kuin rajapinta-infraa, niin että jos tosiaan tietää, miten se toimii, niin pystyy tekemään samoja kyselyitä tai hakuja tai vaikka muokkauksiakin, ehkä jopa useamman korkeakoulun ympäristö, jossa on sitten pääsy. Niin niin mä nyt ajattelen ääneen, koska teen sitä hyvin, hyvin paljon ja hyvin huonosti, niin ehkä se HEDI-hetsin käyttöönotto yhteydessä kannattaa korkeakoulujen ja ekosysteemien kesken sitten vielä miettiä, että mitkä on se meidän niin kuin joku baseline-tapa varmaan nyt tässä hallita tätä pääsyhallintaa ja tietoturvaa ja ehkä tietosuojaakin vielä, jotta me tiedetään, että mitä se vastapuoli tekee, että me voidaan luottaa siihen, että tehdään ainakin nämä asiat. Ehkä pitää tässä korkeakoulujen integraatio SIGIS ottaa tämä asia sitten kanssa pikkuhiljaa esille. Ja sitten, koska se voisi olla yksi sellainen taho kanssa, joka voisi tätä asiaa omalta osaltaan niin kuin ainakin miettiä, koska siellä pitäisi olla oikeat henkilöt niin kuin mukana. No Tuomas, olisiko sinulla mahdollisesti joku lisäkalvo tuossa noin kohta laittaa esille? Tuossa tuli Tomi Suomelta kysymys, että onko huomioitu se, jos hyökkäys tulee hakkeroidun korkeakoulun suunnasta? Mitähän tuohon vastaisi?
Eli mitä toi skenaario nyt siis voisi olla, että joku on korkeakoulujärjestelmästä ja sieltä niin kuin ottaa yhteyttä rajapintaan. Niin, Niin. niin varmastikin näin. Tietysti meille on tietysti ihan ne niin rajapinnat, mitä mekin otetaan vastaan, niin kyllähän sielläkin se tieto niin sanitoidaan ja validoidaan, mikä sieltä vastaan tulee, että ei siellä kai ihan niin mitä tahansa oteta meidän rajapintoihin niin vastaan. Niin, että jos tässä vaiheessahan me rakennetaan niin kuin, näitä tarjontaan liittyviä rajapintoja, että tietenkään se ongelma ei ole akuutti, paitsi jos joku laittaa sinne jotain ihmeellistä. No sanotaan nyt tätä Lorem Ipsum-kurssia tai sellaista sinne täyteen, ja sitten ihmetellään, kun porukka vaan nauraskelee, että onko tällekin tarjonnalle. Mutta tietenkin sitten, jos me mennään tuonne ilmoittautumisen puolelle, niin sittenhän tämä ongelma, tai siis tämä asiahan on ihan todellinen, ja tietenkin voidaan tarvittaessa vaikka varmaan benchmarkata joitakin vastaavia toteutuksia vaikka Suomen maassa, että me ollaan DVVkin kanssa käyty keskustelua siitä, että alun perin siitä, että miten he käyttävät pilveä, niin tämäkin voi olla sitten semmoinen joku seuraava jatkokysymys tai sitten myös OPH kanssa, että onhan meillä näitä tahoja, jotka jo näiden asioiden kanssa on varmasti vähän jo paininutkin, ja tietysti korkeakoulutkin olette painineet varmasti tämän asian kanssa, että jos korkeakoulun sisältä tulee joku hyökkäys, se saattaa olla, että se on niin sisäiseen rajapintaan, joten siis se, se tilannehan on sama. Mutta yleisellä tasolla sanoisin näin, että kovasti yritetään miettiä etukäteen ja varmasti testataan näitä asioita ja yritetään löytää ne haavoittuvuudet mahdollisimman hyvin että kuin mahdollista ja vieläpä proaktiivisesti sitten, koska näitä uusia aukkojakin tulee koko ajan. Onko harkittu bug bounty-ohjelmaa haavoittuvuuksien metästämiseksi? No ei tietääkseni ole harkittu. Ja kun nyt on julkisen rahan projektista, niin mä en tiedä, miten iso nämä bug bountyt sitten on, että saako sitten lähinnä jonkun nimen jonnekin kirjoihin, mutta ei tietääkseni ole tässä vaiheessa vielä harkittu. Voihan toi ottaa esille, jos saa jollakin taholla laittaa vaikka nämä tietojen käsittely, tieteen tai tietotekniikan niin kuin laitokset tässä näin ja osastot sitten vaikka tekemään tällaista työtä, jossa on, niin mikä siinä? Joo, Joo, voin itse asiassa sen verran sanoa, että tästä on itse asiassa keskusteltu okei. ton edeltävän tietoturvavastaavan kanssa. Silloin hänellä oli ainakin suunnitelma, että voisi jossain kohtaa sitten, kun ollaan siellä asti, että on ihan niin kaikkein käytössä oleva palvelu, niin voisi olla mahdollista. Ja ei sitä nyt pois ole suljettu vieläkään, mutta tietysti aika näyttää tosiaan sitten toi, että mikä se on se bounty, minkä siitä voi antaa, että mennäänkö T-paitalinjalla vai onko siellä oikeasti rahaa käytössä, niin se on sitten ihan eri asia. En ota siihen kantaa. Tuomas, onko sulla mahdollisesti jotakin lisäkalvoa, tai asia, mistä halusit vielä, mikä halusit nostaa esille tässä vaiheessa? Käyn tässä kalvoja läpi, mutta ei tässä nyt taida mitään sellaista oikein olla, minkä mä tähän väliin voisin heittää. Meillä tosiaan tällä hetkellä on käynnissä toi ulkoinen testaus. Tuossa puhuttiin pelkästään itse asiassa tuosta AWS-puolen testauksesta ja sitten noista web-käyttöön liittyvän integraation testauksessa, mutta tähän pakettiin itse asiassa on myöskin toi Pitukri itsearviointi, mitä tässä vähän koitan saada työstettyä, ja siinä on sitten myöskin testauskumppanin asiantuntija sitten arvioimassa sen itsearvioinnin, eli se on tässä myöskin käynnissä, että tosiaan sitä Pitukria koitetaan myöskin ruveta. Varmistetaan, että sitä noudatetaan myöskin sitä hankkeessa. Tiina, sulla on käsi pystyssä, ole hyvä.
Joo, kiitos. Tiina Tuomikoski Taideyliopistosta. Tuli semmoinen mieleen näin ikään kuin käyttäjän näkökulmasta, joko niin kuin joko niin kuin loppukäyttäjän, oppijan näkökulmasta tai sitten korkeakoulun edustajan näkökulmasta, että miten tavallaan sitä omaa rooliani, vastuutani, vaikka sanoittekin hyvin, että periaatteessa ei tarvitsisi huolehtia. Ja kyllähän tämä kuulostaa siltä, että teillä on hyvin niin kuin asiat tiedostettu ja hanskassa. Mutta jos nyt tapahtuu jotakin, niin kuin nyt tapahtuu, ja olemme kuulleet viime aikoina erilaisista tietomurroista, niin onko jotain, mitä minä voin, niin kuin, miten minä voin, mistä indikaattoreista, signaaleista minä voin käyttäjänä tai korkeakoulun edustajana huomata, että nyt taitaa jotain feilua olla käynnissä? Joo, osaat sä Tuomas sanoa jotain tuohon noin? Joo, olen onnekseni juuri tällä viikolla kirjoitellut Service-deskille ohjeita, että jos sinne tulee tikettejä, niin mistä he tunnistaa, että tiketissä saattaa olla tietoturvahäiriö kyseessä. Eli esimerkiksi just se, että jos näkee jonkun toisen oppijan tai opiskelijan ilmoittautumisia tai tunnuksia tai jotain tällaista, niin sehän on selvä. Sitten tietysti ihan perusasiat, eli se, että varmistaa, että se on niin HTTPS-liikennettä, mitä siellä on, että ei vahingossa mennyt esimerkiksi väärälle sivustolle. Ja tietysti tällainen pankkimaailmassa monesti aina puhutaan sitä, että ei koskaan saa mennä nettisivulle sen Googlen kautta, että sä kirjoitat Nordea siihen Google-hakutulokseen ja painat sitä ensimmäistä mainostettua linkkiä, mikä viekin sitten väärälle sivulle, eli sen sijaan kirjoittaa itse siihen tai osoitekenttään sen opin.fi, ja tällaiset asiat tietysti on, on sellaisia yleisiä. Niin onko se vielä, sano vaan Tuomas. Niin, sinänsä tosiaan palvelun sen Secure by Design lähtökohdan mukaisesti tosiaan idea on se, että käyttäjän ei tarvitsisi tehdä mitään temppuja sen eteen, että hän voisi varmistua siitä, että se palvelu on turvallinen. Että siitä lähdetään tietysti. Onko sinulla Tiina vielä käsi pystyssä? Onko sinulla joku jatkokysymys? Ei, tässä kaikki. Oikein. Sitten Markku kysyy chatissa, onko Digivisio kirjautumisen suunnitelmissa tämä MFA, eli Multifactor Authentication jossain vaiheessa? Eli kysymys olisi kai siitä, että onko se IDM se IDM-moduliin tulossa se MFA jossain vaiheessa. Mä en itse asiassa nyt osaa tohon sanoa mitään. Eli jos se IDM-palikka, niin sehän integroituu suomi.fiihin ja Hakaan tässä vaiheessa, että tietysti onko se kysymys, että pitäisikö se noissa olla sitten se MFA vai IDMssä. Osaatko Tuomas yhtään sanoa tuohon mitään? No sinänsä, jos käyttää vahvaa tunnistautumista, eli esimerkiksi sitä suomi.fiitä, niin kun mä kirjaudun omilla tunnuksillani ja sitten avaan pankkiäpin, niin se pankkiäpihan pyytää myöskin sitten kasvojen tunnistusta mulla ainakin, ja mahdollisesti sitten tätä PIN-koodia, eli siinähän on siinä mielessä jo käytössä se MFA, tai biometrinen tunniste ainakin. Hakakirjautumiseen en ole sen tarkemmin perehtynyt, en osaa sanoa, että mikä siinä olisi tilanne. Lisää kysymyksiä, kommentteja. Sen verran voi sanoa, että luonnollisestikin tai on itsestään selvää, että kun me näitä tietoturvatestauksia tehdään ja jonkinlaisia auditointeja tai mitä me katsotaan, kun eri tasoja tätä AWS, että alustaa ja sitten näitä sovelluksia ja kaikkea muita, niin näitähän toki tullaan tekemään ihan itsestään selvästi säännöllisesti, että me tiedetään, mikä se tilanne on. Että mä en ole tarkkaan osaa sanoa, että mikä se tulee olemaan se frekvenssi, mutta jos heitän silleen, että joka toinen vuosi nyt vähintään tehdään jollekin komponentille tai kokonaisuudelle jotain auditointia
tai testausta, niin tämä lienee semmoinen aika kohtuullisen lähellä totuutta. Sitten vielä alustasta voi sanoa, että toinen asia, mikä liittyy tähän tietoturvaan, on sitten vaikkapa alustoissa, varusohjelmistoissa tämä, että versioiden nosto säännöllisesti vähentää vuosikellomaisesti, plus sitten mahdolliset niin kuin nollapäivän exploitin takia tulevat niin kuin heti tapahtuvat korjaukset, niin tietenkin on tätä, jos ei alustan tästä näistä palveluiden versioista pidä huolta, niin siitähän syntyy aina uusia aukkoja todennäköisesti, joten tämä on myös niin kuin mukana tässä prosessissa ollut alusta alkaen ja sitä tullaan myös noudattamaan. Ja tietenkin jokainen tarjottimen versio on liitetty aina jo eksplisiittisesti settiin näitä varusohjelmien versioita ja kirjastoversioita ynnä muuta, joten niin kuin meillä ei ole mitään tämmöistä latest-riippuvuuksia, joita me yritetään pitää hyvin tarkasti kirjaa siitä, että me tiedetään, mitä me asennetaan, kun me asennetaan joku tietty tarjottujen versio tästä nyt tuotantoon. Lisää kysymyksiä, lisää kommentteja. Vielä ehtii. Meillä on hyvin aikaa tässä IT-webinaarissa. Tämän jälkeen sitten seuraava IT-webinaari on nimittäin 27. syyskuuta, joten siihen vielä 3 kuukautta ja 20 päivää aikaa, joten ette pysty kysymään kysymyksiä tässä nyt pitkään aikaa. Okei, Markku vielä selventää kommenteissa, että Hakan MFA-kytkentää tarkoitin. Ja niin, mä en tiedä, onko Hakassa tätä mietitty, että siitä tietävät toiset tahot. Jos jossakin vaiheessa hanke tekee teepaitoja, niin seuraavan kysymyksen kysyjä saattaa saada teepaidan, mutta voi olla, että ei saa. Tuosta nopeasti googlettelin täällä, niin kyllä Hakan pitäisi tukea MFAta. Täällä lukee, että Haka suppo, joo, eli on mahdollista, mutta se ei ole pakollista, eli sitä ehkä voitaisiin sitten tutkia. Ja Saunomaan Mikko vielä Tampereen yliopistosta ja tietenkin teepaita haussa. Mä mietin sitä, että tietoturvahan on myöskin niin kuin käytäntöjä ja prosesseja ja tämmöistä, niin miten te olette sitten sitä huomioineet siinä, kun olette asiaa käsitelleet ja pohtineet näitä juttuja, että mitä se siinä tavallaan teidän omassa tekemisessä ja prosesseissa, perehdyttämisessä, YMSssä huomioidaan sitten, että taso ei tavallaan pääse laskemaan nyt, kun tämä kuulostaa nyt tässä kohtaa aika vakuuttavalta. Joo, meillä on hankkeessa tietoturvapolitiikka, ihan virallinen tietoturvapolitiikka, jota me noudatetaan. Ja tosiaan meillä on sitten erilaisia prosesseja häiriöhallintaan ja on logipolitiikkaa ja kaikkea tällaista, että kyllä me pyritään ja varmasti kaiken maailman politiikkoja tulee sitten tarvittaessa aina lisää ja meillä on esimerkiksi tuossa tietoturvapolitiikassa on määritelty vastuut ihan niin kuin hankejohdosta hankkeessa työskenteleviin ihmisiin asti, eli siellä on ihan kaikille otettu noin vastuut ja myöskin niiden mukana sitten valtuudet määritelty. Mutta tietenkin Mikko sun kysymyksessä, jos mulla olisi oikeasti valtuuksia myöntää teepaita, niin myöntäisin teepaidan, mutta laitoin kuitenkin nimesi ylös tähän. Niin on ihan validi siinä, että jos meillä nyt on niin kuin mielestämme hyvä taso, ja kyllä se on ihan hyvä taso, niin miten sitä pidetään niin kuin yllä sille, että
kun totuus on myöskin ollut se, ja mikä ei tietenkään tässä tapauksessa meillä tule ikinä tapahtumaan, että se saattaa helposti niin vähän löysätä jossain vaiheessa, kun tuurittautuu johonkin, että joo, kyllä se hyvin toimii, ja ei tätä nyt tarvikaan tehdä, tai enpäs muistanutkaan lomien jälkeen, että meidän pitikin tehdä tätä näin. Että siinä mielessä näitä asioita pitää jonkun muistuttaa, ja jos ei muuten, niin tietoturvatestaajat ja auditoijat ja muut muistuttaa. Mutta kuten sanottu, että me ollaan leivottu tähän meidän kehitysprosessiin nyt vahvasti tätä SEC-osuutta tässä DevSecOpsissa, ja ne ei tule mihinkään häviämään, niitä tulee vaan lisää. Mieluummin sanoisin näin päin. Eli kaikki tämmöinen koodin laadun varmistus, koodin turvallisuuden varmistus, automaattitestaukset, ohjeistukset, koska tämä OWASP framework, tai OWASP Chapissa, tai Chapissähän oli myös näitä, että niin kuin ohjeita tekijöille, eli devaille, että miten toimit, siis niin leivottu myös tällaisia sisään, niin siltikin, ja nämä on hyviä, niin siltikin olet oikeassa, että näitä pitää aina läpi käydä, jos tulee uusia henkilöitä, että oikeasti ne muistetaan. Et meillä on ollut se nyt hyvä onni siinä mielessä, että meillä on esimerkiksi hyvin tiukkoina arkkitehdit, jotka katsoo näiden asioiden perään myöskin kanssa osaltaan, että koodi on hyvin ylläpidettävää, koska ylläpidettävä koodi on niin kuin helpompi niin kuin pitää niin kuin reijättömänä tai vähäreikäisenä, sanotaan näin. Ja sama on pyritty myös täällä alustan puolella, mutta vastauksena summa summarum, että pyrimme olemaan jatkossakin yhtä hyviä kuin nyt. Joo, kiitos. Lisää kysyttävää. Aika hiljaiselta vaikuttaa. Se voi olla, että, että olette meihin tyytyväisiä. Ja varmasti me tästä tietoturvasta, mäkin näkisin, että tämä on sellainen aihe, että tästä on hyvä tulla niin kuin puhumaan uudella kulmalla myöhemminkin, että mehän ei oikeasti nyt niin kuin avattu näitä asioita silleen tarkemmin silleen, että, tietysti, että mitä se voi tarkoittaa, että sitten pitäisi melkein pitää sellainen joku vaikkapa just noista zappien ja muiden käytöstä joku erillinen jopa työpaja, tai pitäisi miettiä, mitä se tarkoittaa, jos joku on niistä kiinnostunut. Teilläkin on omaa kehitystä varmasti, ja tekin olette näiden asioiden kanssa paininut ihan varmasti, niin siinä mielessä tämmöinen yleinenkin tiedonvaihto mielessä tällainenkin asia voitaisiin joskus ehkä harkita pidettäväksi. Mutta tosiaan ehkä tässä voidaan niin kuin pikkuhiljaa nyt lopetella, että tämä kevään IT-webinaarit alkaa olla nyt ohitse ja kohta siirretään katse tuonne juhannukseen. Ja sitten erityisesti merkatkaa 27. syyskuuta kello 13 ja 14.30, jolloin on seuraava IT-webinaari. Aihe on vielä tuntematon, mutta jos nyt tämän profetion tulevia, niin meidän olisi tarkoitus pitää, meillä on suunnitteilla yksi kansainvälisempikin IT-webinaari tässä syksyn aikana, johon me kutsuttaisiin myös mukaan meidän lähinnä eurooppalaisia näitä yhteistyökumppaneita, joita me ollaan nähty, jotka teillekin on tuttuja. Se webinaari on sitten englanninkielinen, se saattaa olla vähän eri tavalla rakennettu ja se saattaa olla vähän pidempikin sitten, mutta nämä nyt on kaikkia tällaisia, että saattaa olla. Mutta muuten varmasti IT-webinaari aiheiden, näiden tuttujen ja ehkä uusienkin aiheiden niin kuin parissa ollaan. Että kiitos kaikille osallistujille. Ja toivottavasti olette saaneet näistä IT-webinaareista niin kuin jotain irti ja nämä ovat olleet teille hyödyllisiä. Ja aina voi ehdottaa aiheita, aina voi ehdottaa parannuksia. Yritetään niin kuin tehdä näistä semmoisia, että näihin kannattaa tulla. Mutta muuten kiitoksia kaikille. Tämä IT-webinaari on tältä osin päättynyt. Kiitos, moikka. Kiitos. Moi moi.